Hyvää huomenta, sovittelijoiden heimo. Tervetuloa tähän aamuun. Sydäntä lämmittää, kun yöjuoksun jälkeen täällä on kaikki paikalla. Se on tätä heimotunnetta ja heimokuria. Kiitos eilisestä päivästä, kiitos yhteisestä illasta ja tervetuloa tähän aamuun. Ja minä olen edelleen Mali Soininen, Sovittelu ry:n puheenjohtaja ja onnellinen siitä, että olen osa tätä kansallista ja paikallista sovitteluyhteisöä. Eilen ja tänä päivänä niin paljon on toisiamme kohdattu ja se, mikä mieltä ilahduttaa, on se vaan terve. Minä tulen Iisalmesta, minä Ylivieskasta, minä Taivalkoskelta, minä Vaasasta ja on ensimmäistä kertaa Mikkelissä. Nämä kohtaamiset ovat merkittäviä. Mutta sitä merkittävämpää on se, että me jaamme tämän sovittelumaailman yhteisen matkan. Oletpa ollut 30 vuotta, niin kuin me täällä Sovittelu ry:ssä tai Vantaalla enemmän, tai olet 10 vuotta, 20 vuotta tai 2 päivää ollut sovittelijana, niin sinä jaat sitä yhteistä erityistä matkaa. Kuunnelkaapa. Matka enemmän kuin tämä kuljettu tie, kuin maisema ympärillämme. Mukana unet ja pelot, kivut ja toivot, menetetyt mahdollisuudet, harha-askeleet, voiton tanssit, sanotut sanat, sanomattomat. Ihmiset kohdatut, kohtaamattomat. Tämä matka on niin paljon enemmän, mutta vain yksi askel kerrallaan. Yksi silmän täysi. Oli Maria Leinosta ja nyt Pekka Holmi, pitkän matkan lähettiläs sovittelussa, meidän guru dialogia. Ole hyvä, Pekka.